kaikille näytän miten voit tehdä tai laittaa Minecraft Skindex tänne ylös. Skindex tai Skindex. Ja sitten menet ylimpään. Ja valitset jonkun minkä haluat. Ja tämä on muuten jälkeenpäin selostettu, että voi olla vähän päskä. Sitten ne tulee näkyviin ja painat sitä ylöspäin osoittavaa nuolta. Sitten painat Minecraftin sivulta. Profile. Menet takaisin Skindexin sivulle, painat uudestaan ylöspäin osoittavaa nuolta ja painat Change-nappulaa. Tervetuloa.